Hyvää iltapäivää, arvoisat katsojat, ja tervetuloa asuntoesittelyyn. Menemme jälleen tänne seuraavaan asuntoon. Tänne on juuri muuttanut aristokraatti. Katsomme vähän millaista aristokraatin elämä. Jahas. Täällä on itse aristokraatti. Kuten huomaat, että hän on nuori, kaunis naisihminen. Kyllä. Aivan. Tässähän on siis olohuoneessaan. Haluatko esitellä meille, mikä on sinun lempipaikkasi tässä olohuoneessa? En mä tiedä. Tämä on siis aristokraatin lempipaikka tässä ihanassa olohuoneessa. Oi, kun täällä tuossa ehkä vähän vanha viina. Oi, kaujahtena. Siirrytäänkö sitten tänne keittiön puolelle, jos hiukenemme tänne. Täällä on kyllä keittiö, täällä aristokraatti kokkailee. Kyllä, tässä hän vetää porkkanaa. Ja tuntuvasti vettä. Joo, kyllä tämä on siis, aristokraatit elävät siis porkkanoilla. Näin. Siirrytäänkö me sitten tänne syvempiin? Kauhia! Sentään mitä täällä tapahtuu. Tänne päin siirrymme sitten seuraavaksi. Täällä löytyy makuuhuone. Missä on itse aristokraatti? Sieltä hän seuraa. Ei, nyt menemmekin onkin aivan muualle. Täällä on siis parveke. Siellä on nyt ihmisiä taustalla, kuten huomaatte. Näin. Juuri näin aristokraatit täällä elelevät. Nyt meidän ihan oikeasti on käytävä vielä täällä makuuhuoneessa. Aivan yhtäkkiä. Täällä aristokraatti siis nukkuu. Ei, toimittaja ei työssä kyllä voi ottaa. Ei voi ottaa yhtään, ei voi toimittaja ottaa. Ja nyt minusta tuntuu, että tämä asunto on sitten kyllä ja minusta tuntuu, että meidän pitää poistua täältä, koska tunnelma on niin tiheä, että täällä ei pysty kohta enää hengittämään, niin se olisi kamalaa, jos toimittaja tukehtuisi. Jätämme aristokraatin tänne kotiinsa ja nautiskelemaan elämän nauttimista.